Hyvän mainoksen lehdessä näin. Lähdin saman tien kauppaan päin. Kauppaan matkani käy. Ei hyllyltä vielä etsimään näy. Kaupassa paljon asiakkaita on, myyjä melkein olematon. Vihdoin myyjän hyllyn takana huomaan, pyydän häntä apua tuomaan. Myyjä apuun rientää, ei voi asiakasta sietää. Päässä myyjän soi äänetön vittu, asiakkaan ostos oli keltainen lippu. Kassalle asiakkaan matka käy, ei korissa paljon ostoksia näy. Asiakas tavaransa kassalle nostaa, tarkoituksenaan ne ostaa. Kassalla paljon jonoa ei, vuoroni tullessa kassaneiti sanoo hei. Kassaneiti asiakkaan rahastaa, asiakas kotona ostamansa pullat aikoo pakastaa. Kotona huomaa lipun epäkuntoisen, juoksee kauppaan palauttamaan sen. Myyjä antaa tuotteen uuden, asiakas nostaa siitä halon suuren. Myyjä suostuu rahat takaisin antamaan, ei asiakas joudu uutta tuotetta kotiin kantamaan. Ovat tyytyväisiä molemmat osapuolet, voi myyjä rauhassa hyllyttää loput nuolet.